Haniylo tässä, terve. Tervetuloa seuraamaan FTP Akademyn osaa 6, taitaa olla tämä. Ja niin kuin kaikki tarkkasilmäisimmät huomaa, niin eihän juuri nyt ruudussa ole Minecraft, vaan jotain ihan muuta. Ja tämä jotain muuta on Dynmap, eli tuonne Minecraftin modeihin saa sellaisen modin kuin Dynmap, ollut ties kuinka kauan, jolla saa web-sivulle generoitua kartan tuosta paikasta. Ja se on sekä flatti, että sitten saisi tällaisen kolmiulotteisen. Ja mikä parasta, tuolla näkyy spawn, missä on herännyt, ja tuolla löytyy meidän dirthutti. Se, miksi tällaista huijaamista tässä aion käyttää, tai en mä tiedä, onko tämä huijaamista, mutta tosiaan tarkoitus oli, että base laite jonnekin muualle, ja nyt sitten kun tämä kartta alkaa olla tässä paljon paremmin näkyvissä, niin ajattelin, että kurkistellaan vähän yhdessä, että mitä löytyy. Tuolla näkyy kylää, tuolla on Trikitserkin base, sen mä nyt ainakin tiedän, että se on siellä, ja kokonaisuudessaan niin meidän kartta tässä vaiheessa näyttää tällaiselta, mitä on generoitu. Ja se, minne itse ajattelin kylääni laittaa, tai base laittaa seuraavaksi, niin täältä pohjoisesta löytyy tällainen paikka, että tossa olisi kylä, ja sitten kylän vieressä on jotakin, en tiedä mikä tää on. Sen takia mä ajattelin, että tää voisi olla ihan mielenkiintoinen, ja tosiaan niin kyläläisiä saattaa tarvita johonkin. Mä ajattelin, että mä voisin base oikeasti tehdä tähän johonkin silleen lähelle, että tasoitella vähän näitä ja hyödyntää vaikka noita kyläläisten valmiita rakennuksia tossa. Sikäli mikäli täällä nyt ei. Mä toivon, että tää ei ole kenenkään tukikohta, mutta tossa noi juniorit ei ole hetki ollut serverillä, niin mä en ole päässyt tarkista. Eli se, mitä me tehdään seuraavaksi, on se, että kurkistetaan tosta, tuolla näkyy lokaation koordinaatit. Niin tämän paikan koordinaatit sanotaan, että on 860 toiseen suuntaan ja miinus 1400 toiseen suuntaan. Niin kurkistetaan kohta, että kuinka kaukana tämä on meidän beissistä oikeasti. Eli jatketaanpa sitten täältä meidän beissistä, ja yöhän täällä on, mutta se ei haittaa kyllä mitään takaisin sisälle. Eli katsotaan nyt sitten tonne meidän karttaa. Jiistä löytyy tää kartta tässä modipaketissa, ja waypointit tehdään tänne uusi. Ja dimensio on overworld on tää näin, ja annetaanpas tässä vaiheessa nimeeksi vaikka, että uusi koti, kysymysmerkki, ja laitetaan väriksi jotain vaaleen vihreitä, toi on oikein hyvä väri, noin. Ja nyt se sijainniksi laitetaan sitten niin 860 kertaa miinus 1400, ei mitään kertaa. Ja yhän näissä, no laitetaan 64, niin se on se normi maanpinta, 64. Noin, ja se kun me läsätetään sinne, niin. Okei, 1661 blokkia käytännössä suurin piirtein pohjoiseen. Eli tonne me voitaisiin uusi base lähteä rakentamaan, ja mä en oikein nyt tiedä, että mitä tässä tekisi, että lähdenkö mä saman tien muuttaa vai en. Toisaalta tekisi kovasti mieli sinne lähteä tutkiskelemaan, niin mä teen lyön mun tavarat nippuun, koska toihan se oli sellainen, että tällä mä saan laitettua sen siihen pisteeseen, että kaikki tavarat tonne, mitä mahtuu, ja ehkä tosta pellaltakään kerää vähän ruokaa reissua varten. Valmistelen tässä kaiken ja sitten lähdetään pomppiin kohta uutta peissiä. Eli jatketaanpas hetken kuluttua. Eli aamu koitti, tosin sateinen päivä. Lähdetään kokeilemaan nyt, että onnistuuko tämä, mitä ollaan tekemässä. Eli tuolta toi Storage Great Keeperi. Shiftin kanssa? Ei hitsi. Miten tää toimii? Toivotaan, että tää toimii niin, että kun mä laitan tän tonne ja rikon tän arkun, noin, niin tavarat ei leviä ihan mihin sattuu. Ja lähdetään sitten kattelemaan nyt
uusia tuulia, voi että, välittömästi lorpsautin veteen. Ja siinä tosiaan niin joku ihan selvästi mua yrittää ampuilla jouskarilla. Täällähän on ihan selvästi niin zombeja ja kaikki. Noin, mutta tää pomppiminen on kyllä todella vauhikasta matkantekoa. Mikäs tässä on? Oh. Mielenkiintoinen rakennelma. Mutta ei se mitään. 1400 blokkia matkaa jatkettavana ja lähdetään taas loikkimaan eteenpäin. Oi, nyt jätin puuhun jumi. Katsotaas. Mä en muista nyt ulkoa, että katselinko, että löytyykö tätä matkan varrelta mitään mielenkiintoista. Niin. Äimistelläänpä sitä tässä samalla. Okei, tosta mäen päältä ammutaan seuraava slingshotti kohti ääretöntä ja sen yli. Hei, tossa muuten on toi Astral Sorcerin, niin toi, piti oikein tarkistaa, että olinhan mä ottanut. Tää on Astral Sorceryä, mutta tää on jotenkin ehkä tää rakennelmani niin tällä puun sisässä, että tässä ei tai ole minkäännäköistä temppeliä, tai sit se on luutattu jo. Okei, hypitään puun latvaa, jos päästä. Ja katsotaan tonne päin, 1100. Huhuu! Ei lää tipu tänne, toivon, että olisin päässyt koivun latva. No, uusi yritys. Hei, tossakin on kylää vieressä. Mä uskon, että muksut on nää lähikylät luutannut, että sieltä ei löydy mitään mielenkiintoista. Otetaanpas. Tästä löytyy hyvä aukio. Ei löytynyt riittävää. Pitää saada riittävästi ilmaa. No nyt. Okei, tää koivikko ei nyt ollut kyllä yhtään tässä hommassa helpottava asia. 900. Ekat 500 blokkia. Liipasta menemään. Voi vitsi, päästäisikö tästä koivun latvasta nyt? Ui, miten pitkiä loikkia. Joo, mutta ihan selvästi niin tätä ei ole suunniteltu tiheeseen metsään. Vaan tää on tarkoitus tehdä ihan toisella tavalla. Mutta kohta onneksi noi puut tosta häviää ja me päästään loikkimaan niin tonne. No, kengät pomputtaa edelleenkin. Hyvä, päästiin jo tonne päin. Mitä, onko täällä alpakoita? Kaikenlaisia ötököitä täällä näyttäisi olevankin. Moro alpakat, ootteko alpakoita? Ootte, ei kun laamoja. Sitten, hei, tossa on tommonen toinen samanlainen kaivo. Mikäköhän toi oikeesti on? Ja mikä modi näitä tekee? Tutkita. Onko tää niinku joku kaivosmonttu vai mikä tää? Ei vaan onko tää ansa meille onnettomille? Enti. Okei, matka jatkuu. Mikä efekti toi tommonen? Näettekö siinä väreillä jotakin? Tollasta. Mitäköhän nää on? No, täytyy katsoa, että löytyykö sitten, kun ollaan päästy eteenpäin ja ei laavan. Se on aina jännittävää näissä, että jos löytyy overworld laavaa, niin ettei vahingossakaan hyppää sellaisen. Huhu. Meinasin jo säikähtä. Katoot. Mikä tuolla edessä näkyy? Hei, toihan jotain todella mielenkiintoista. Tähän mä en huomannut aikaisemmin ollenkaan. Mikä tekee tollasia? Toivottavasti täällä ei ole ketään pahaa mobiia. Täällä on ihan kunnon torni. Ei näy punaisia tossa minimapissa, jolloin ei mitään hätää, mutta hei, spawneri. Iron trapdoor. Onkohan tää semmonen, kun mä avaan, niin tulee kavereita. Ei, kun slingshotti räpsähti päälle. Laitetaan soihdut tosta noin. Miten tää on tehty? Ei, kun tota ei saa avattua.
Aika vekkuli. Tää täytyy merkitä. Tota noin tuolta B-kirjaimesta. Tutkitaan joskus tormi. Torni. Eli tutkitaan toi joskus tarkemmin. Yön koittamassa 200 blokkia vielä jäljellä. No, että me keritään kyllä ihan hyvin. Sikäli mikäli me ei näihin puihin törmäile. Tosta lähtee. Koti. Niin, ja nyt toivotaan, että toi mun taktiikka tosiaan katsoa tuolta dynmapista, niin se myöskin sitten toimii niin kuin mä kuvittelen. Oho, olemme saapuneet kylään. Tää on just se sama kylä, mikä oli kartassa. Eli pitkä reissu tehty pomppimalla morokyläläiset. Ja nyt käydään ihan ekana katsoa, että miltä talot näyttää. Hyvä. Soihtu. Katsotaas, oliko täällä semmoista paikkaa, että minkä tutkiskelemalla, niin fermenting barrel. Ahaa, täällä on actual additionsin barreli tossa. Ja nyt. Täällä kylässä on vierailtu ja kaikki mielenkiintoinen on ihan selvästi hävinnyt jonnekin. No ei se mitään. Kuitenkin tää vaikuttaa ihan sellaiselta, että tänne voisi uuden beissin tehdä. Katsotaas. Ja tohon tuli uusi koti, niin aika hyvä. Aika hyvä. Ja hei, siellä oli siellä tuolla suunnalla, eiks ookki? Losautetaan slimeslingillä itsemme. Tämä oli se mitä mä, että mikä se tämä on. Oho, vähän lagaa näköjään, kun tuossa pomppi. En tiedä miten videoissa. Eli tää oli jotain ihan uutta ja ihmeellistä. Okei, tonne menee. Ja täytyy toivoa, että tää nyt on sit vaan niinku oikeesti joku, samalla kun se torni on tullut, niin jonkun modin tuotoksia, eikä niin, että täällä olisi kukaan käynyt. No en usko. Lex Botania. Tämä oli hyvä löytö. Otetaan täältä kaikki talte. Näin. Aika mielenkiintoista. Löytyisiköhän täältä juurelta jotain muuta? Ei pompattu riittävästi. Kyllä hyppä alas. Tää ei sillä enää haittaisi, mutta... Näin. Täältä tää näyttää ylhäältäpäin. Tuolla oli vanha koti, tuolla oli torni ja tuolla meidän uusi koti. Lähetäs nyt sinne uuteen kotiin äimistelemään. Aika hyvää, vaikka itse sanoikin, eli toi laukaus. No niin, sateinen beissi ei haittaa mua. Ja katsotaas, mikään näistä taloista, olisiko täällä mikään sellainen, että minkä haluaisin nyt itselleni. Mitäs täällä? Komposti. Kompostilla mielestäni leikkinyt. Tuossa tuli kiviä jostakin syystä. Oho, täällä on valo. Kahvinkeitin. Kanolapressi. Crusheri. No ihan noita Actual Additionsin juttuja ja täältä löytyy vaikka mitä. Ai niin, eipä ammuta itteemme tuolla lingolla enempää. Onks näitten sisällä mitään? Ei. Quartz-blokki. Katsotaas toi tosta mäkeen. Linko joutaa nyt hetkeksi pois. Löytyykö tän alta jotakin? Ei kun wood casing enää pelkästään. Mikäs tää on? Block of coal. Atomic reconstructor. Näin. Void crystal blokki. Se muuttu. Jos oli vielä lataustakin. Hämmentävä. Olikohan toi tarkoitettu, että painapa tosta. Joo. Tää on kuulkaatte ihan selkeästi niin meidän uusi koti. Täytyy tänne vaan noita sit laittaa niin vähän soihtuja, että ei noita vihuja tuu niin paljon. Ja katsotaas, tässä on toi Astral Sorcerin peruskulis. Ei tää hyppää noin korkein. Pääsin mä tästä hyppäämään ton. Astral Sorcerin niin temppeli. Ja näistä joskus löytyy tuolta tolpa alta, ellei tätä ei raidattu, niin arkku. Ja Constellation paperi.
Nämä on ilmeisesti hyviä juttuja. Mä sain jotakin. Katsotaan, mitä mä sain. You memorize drawing of Dissidia. Mikä tuo ikinä onkaan. Okei, eli mä pikkusen saatan Astral Sorceryäkin saada jossain kohdalla eteenpäin. Sea Lantern. Mutta tää ei ole semmonen iso base vielä, mutta olipas kiva, että se oli tuossa ihan vieressä. Okei, kanolaa on hirveesti. Pitääkö nyt oikeesti miettiä tosta kanolasta, että tekisinkin siitä se energiantuotannon, vaikka meillä on toi dynaamo ja noin muut. Onko kaivossa mitään ihmeitä? No ei mennä kaivo. Mutta mikä näistä taloista olisi nyt se semmonen, että minne minä haluan kotiini tehdä? Vai onko näistä mikään sellainen? Mites täältä löytyy? No eihän se tosta hyppää. Eikä pääse puolta tosta blokkia. Ei. No kierretäänpäs täältä toista kautta sitten. Kukas sinä oot? Villager Butcher, eli teurastaja. Täältähän löytyy Storage Crate. Mitä nää on? Tyhjä lasipulloja. Kukas sä oot? Apteekari? Jam guy? Hillomies? Väistäpä hillomies, mä lähden ulos. Eli. Nyt kuuluu hämmentäviä ääniä. Onks tässä tornissa ketään kotona? Onks tää pelkkää torni? Mites tänne päästään teistä sisälle? Et se ovekaan missä. Olisiko se ollut sitten täällä jossakin muualla? Tolla puolella. No siellähän se. Elikkä toi kylällä ne täytyy pelastaa. Onpas tää nyt vaikeeta keksiä, että mihinkä minä kotiini tein. Vai teenkö näistä mihinkään? Toisaalta täällä olisi kahvinketin valmiina. Tänne ei saa sähköä. No mitäpä sika? Kuule sika, ootko nähnyt ennen tämmöstä kopautinta? Voi ei. Tarvitkaan mitä? Hattu lukittu. Eiku unlocked. Paljon mä nyt tarviin tilaa? Mietitäänpä hetki. En mä kyllä tähän rupea. Pitääkö mun tehdä omaa taloa vai? Eiku, olihan täällä se yksi isompikin rakennus. Tämäkö se oli? Vai tuokos se oli? Täällähän kyläläistä. No mitäpä jäpäät? Crystallizer. Mitäs sä vaihdat? Ai sä oot ihan nää on niinku kaikki Actual Additions ukkoja ihan selvästi. Paitsi toi hillomies. Engineeri antaa mustaa kvartsia ja... No nääkin on Actual Additions. No, täällä on kyllä kaikki tällaisia Actual Additions kyläläisiä. Rupeettekohan te ärsyttää mua, jos mä tekisin tästä itselleni nyt sen basin? En tiedä, mutta kokeillaan. Eli laitetaanpas nyt tämä arkku tähän näin. Ja niin kuin näkyy, niin sieltä hävisi se mun addoni, tai se kikkare, mikä esti, ettei tämä mene rikki. Loistava. Seuraavaksi kaivellaanpas täältä nyt takaisin nämä Actual Additionsin kaikki mahdolliset. Ei, kun Tinker's Construct. Älkää kuunnelko mua. Mä ihan sekaisin. Se on, kun on niin innoissa, että pääsee uusiin paikkoihin. Tool Station. Crafting. Laitetaanpas nää nyt nopeita paikalleen ja. Ootette kyllä nyt vähän tiellä. Menisiköhän ne tohon? Elikkä toi tohon toolstation viereen. Part builderi. Stencil table ja sitten toi arkku. Ja sut ton. Ja stencil tablein noi tyhjät stencilit. Elikkä näin. Hyvä. Tää pelittää niinku pitääkin. Katotaan sitten, tapahtuuko jotakin mielenkiintoista, jos mä tohon laitan tupla-arkun noin. Yhdistääkö se tähän? Chesti näkyy tässä vieressä. Siihenhän se meni. Näytetäänpäs kiveet tonne. Niin sieltä voi ottaa romuja sitä mukaan, jos sattuu tarvimaan jotakin kivaa. Ja ne tulee tänne arkku. Noin. Hyvä. Minäpäs teen sen tärkeimmän.
meinisin sanoa, että mäpäs rupean vähän tutustumaan, mutta tämähän se olisi tärkeä juttu, eli merkitäänpä sitä nyt itsellemme, että meidän sänky, mallia, perussänky, laitetaan se toho. Noin, ja nyt kun mä klikkasin sitä, niin vaikka ei ole yö, niin tästä tuli mun spawn pointti. Sitten katsotaan seuraavaksi tärkeä asia, eli että miten täällä on valoja, aika hintsusti. Eli laitetaan sen vähän soihtua silleen, että tänne ei ylimääräisiä kavereita pääse tulemaan. Ja sitten joku oli sitä mieltä, että kun tekee pressure plate ja laittaa se ove eteen sisäpuolelle, niin ei tarvii ovea auko. Aivan nerokasta. Hei, mä pikkusen rupeen tossa tutkiskelemaan tätä paikkaa, tai luultavasti menen nukkumaan seuraavaksi, koska yöhän on tulossa. Niin katsotaan kohta, että tuleeko täältä jotain mielenkiintoista vastaan. Tutkitaanpas, mitä mielenkiintoista löytyy. Tuossa minimäpistä kattelin, kun rupesi näkyy mörökölle ja paljon, ja mä ajattelin, että mä teen tästä beissistä, niin tänne kaivuupaika. Eli lähden minettää ja yllätys, kun tässä oli näin paljon ötököitä, niin täältähän löytyi vaikka mitään mielenkiintoista. Eli mulla on tässä mielenkiintoiset luolastot heti välittömässä läheisyydessä. Mä tuosta muutaman zombeja ja pari creeperia tapoin. Niin kuin näkyy, niin siellä on creeperia. Itse asiassa, mistä nyt tää luola meneekään? Tämähän menee ihan tänne viereen, mutta ei vaan tullut huomattua tätä aikaisemmin. Toki tämänpäs tosta nyt sitten, että liian pimeetä. En halua, että tulee yllättäviä kavereita vastaan. Ja tohon täytyy nyt tehdä portaat. Niin kuin näkyy, niin tuolla zombi näkyy. Pompi zombi. Marmoria löytyy tosta noin. Ja mä en tiedä jostakin syystä, joko täällä joku on rakentanut jotain, mutta tässä on semmoista pientä lagitusta näkyvissä. Ja mä en oikein tiedä, että johtuuko tää tosiaan siitä, että täällä on niin moni rakentanut jotain mielenkiintoista vai... Niin kuin esimerkiksi tosta mä en tiedä, tuo creeper jotenkin silleen semisti nykien liikkuu, että... No se herra jähti sitten vielä siihen paikkaan. Joo, eli mun pitää vähän tutkia varmaan, että mikä tässä on katoo taas, mitä täällä FPS näyttää. No, ihan ok, 150, ei tää niinku ehkä siitä ole kiinni, mutta täällä serverillä nyt on jotain pientä hämmentävää tekeillä. Mut mun täytyy ihan selvästi niitä ruveta kaivelemaan nyt sitten lisää perusraaka-aineita. Eli tarvitaan paljon tosta noita hiiliä ja hirveä mörinä kuuluu joka puolelta. On kyllä ihan marmoria tosi kivasti. Ei tohon, kun tohon laitetaan toi soihtu. Joo, eli soihdut alkaa loppumaan. Limestonea tossa. No eikö jää yksi tyhjä? Tai siis pimeä tohon, laitetaan toi tohon. Ja mitä tää? Täällähän, onks täällä ihan oikein kunnon... ravinnet ja kaikki. Ja tossa näkyy toi meidän waypointti, että koti on tossa. Jees, täällähän on poikasilla bileet. Paljonko näitä zombeja oikein täällä on? Yltäkö mä lyömään miekalla päähän? Yltin. Tääkö mun pieksettäjät kaikki tässä samalla. Hirveä tappelu ja tosi reilukin. Meikäläinenhän takoo täällä kuin viimeistä päivää. Zombeja ja creepereitä. Joo, mutta tää oli tosi positiivinen ylläripylläri, että mä saan nyt aika helposti tästä raaka-aineita heti vierestä. Pääsen kaiveleen, kun hyppikäpsä vielä muutamat siihen, niin mä pomppaan sit sinne pohjalle. Laitetaan vielä 3. Joo, täytyy katsoa, että saisinko mä jostakin ton serverin tiki. Tai sit se vaan voi olla, että kerta kaikkiaan toi Dyn-mappi on sellainen, että mä sen tosta kohta otan pois käytöstä. Mutta se tarkoittaa sitä, että me joudun puuttaa serveri uusiksi. Mitäs kivaa täältä löytyy? Hei, tossa tuli... Expa. Tää tulee ylhäällä. Oliko se toi semmoinen kivisoitu? Noin, oli. Se näytti hassulta. Hei, liquified, eiku solidified experience. Mun mielestä tähän liittyen oli joku quest.
Laitetaanpa se vielä tohon ja tohon. Tästä mä saan hiiltä, niin lepakko. Nopeita, katsotaan tää vielä, että saadaan. Creeperi. Se on torvi. Ei näköjään. Jääköhän modiin lisää näille nää soittimet. Mielenkiintoista. Nyt on tappanut enemmän mörökölle kuin useammassa sarjassa yhteensä. Tuolla näkyy, just siellä näkyy tommonen. Mä tarttisin kuulkaatten haarniska ja mun tekis mieli ehkä, niin botaania haarniska voisi olla semmonen ensi alku ihan kivaa, koska sehän ei mene rikki. Sitä pystyy lataamaan, mutta sitä varten mä tarviin timaantia. Tällä tasolla ei vielä timantteja ole, mutta onpa kyllä kivaa paikka. Täältähän löytyy niinku raaka-ainetta, ties kuinka pitkäksi aikaa. Joo, joita jään keräilemään. Katsotaan, mitä täällä muuten ylipäätään ton verran on jaksoa kuvattu. Katsotaan questbookki. Palataanpas tänne näin Getting Started. Ei kun se oli tuolla miske. Niin täällä. Solidified Experience. Muistinpas. Mä oon täällä jonkun mausteenkin saanut kerättyä. Mä saan rewardiksi äidin pakettia. Tää oli joku sellainen, että mä peltoon kiukutin, niin sieltä tuli tollanen. Mutta nyt tää Solidified Experience, niin näitä saa mobeilta. Ja nää on samaa kuin noi Experience Orbit, mutta tää on vaan kiinteessä muodossa. Ja mun mielestä tätä sai käytettyä. Mutta tää on ihan hyvä silleen, että expat ei mene vaikka kippaa taikka kuole. Noin, minäpäs lähden takas tonne tukikohtaan lyömään minun perusinfra, eli tarttis saada vettä ja sitten niin noi koneet käyntiin, niin jatketaanpas hetken kuluttua. Kerta kaikkiaan basin valinta osuu melko lailla nappiin, vähän matkaa tossa seikkailin, niin täältähän löytyi sitten ihan kunnon ravine ja ihan en ole nähnyt, että mitä kaikkea tuot pohjalta on, mutta se on aika syvällä tuolla. Kato taas. No mitään mielenkiintoista sinällään ei inventori ole vielä tullut, että tässä on lähinnä tökkinyt soihtuja ja ihmetellyt, mutta mahtavat louhintapaikat löytyy kyllä niin läheltä, että tätä jaksoa, kun sarja on todennäköisesti, niin pääsee aika helposti tuosta nyt sitten rakentelemaan ja ketään muita täällä ei ole näkynyt, eli täällä ei ole kukaan muukaan käynyt louhimassa. Ja tosiaan tuosta rikoi mun huonomman hakuun, niin piti ottaa jo toi parempi. Ei kyllä sillä huon rikkinäisellä yritä rikkoa. Tännehän tuli syvää monttu. Eli tää on tässä näin, että kun tuolla vein minerilla kaivelee, niin välillä saa sitten ihan kunnon monttuja aikaiseksi. Joo, mut hei, minäpäs jatkan täällä äimistelyä. Tosiaan tuolta suurin piirtein tullaan, niin vähän saatte ymmärrystä siitä, että minkä näköistä karttaa täällä on tekeillä. Ja mikä parasta, täältä löytyy saveekin, eli sitä kun päästään hyödyntää jossakin, niin löytyy läheltä, vaikka meren pohja. Ja tosiaan tää on se kohta, että mistä tuossa aikaisemmin, niin missä pieksin noita zombeja, creepereitä, niin sen kauempana me veisistä olla ton ravinen kanssa. Mutta jatketaanpas taas hetken kuluttua. Tossa itse asiassa katsoin, että sen verran on tähän jaksoon tehty tavaraa, että jakso alkaa olla lopuille. Mä ajattelin, että tosi nopeeta katsotaan yksi juttu, mitä saadaan questista edistettyä, eli Happy Little Trees, Make a Bonsai Pot. En ole koskaan tällaisia tehnyt ja nyt ajattelin, että tehdään. Eli bonsai-puut on noita minikokoisia puita ja tää on jotain sellaista, että mitä ilmeisesti Sky Factory 4:ssa pitäisi tehdä enemmän, mutta sitä kun mä en ole koskaan pelannut, niin en tiedä mitä lopputulemana on. Bonsai-puu liipastaanpas tohon noin ja noin Happy Little Trees saatiin siitä ja sitten me saadaan tuolta tommonen Hopping Bonsai Pot, ja tässä niinku on se, että jos mä nyt on quest tai teksti lue oikein, että harvestaa tosta normista, niin harvestetaan right klikkaamalla, mutta sitten tämmönen Hopping Bonsai Potti, niin siitä puu tai se kaataa ihan itse itsensä ja tunkee tonne inventoryyn.
ei mitään käsitystä, mitä tää tarkoittaa, joten ei muuta kuin lyhyästi tosta chestia. Sitten mä saan tommosen hopping bonsaitriin. Se tulisi tuohon päälle. Ja sitten voisin kuvitella, että pitää laittaa dirttiä. Okei, ei tolleen. Ah, no niin, right klikaatti ja sitten laitetaan oak sapling. Sieltä tulee pikkupuu. Ja maailman jännittävintä Minecraftia aina se, kun katsotaan, kuinka prosentit hitaasti etene. Tehdäänpä silleen, että sitä odotellessani. Anteeksi vaan, mutta miksi sä seisit mun arkun päällä? Ihmetyyppi. Otetaan tuolta yksi rauta ja... uusi yritys. Tehdään silleen, että korjataanpa meidän työkalut. Eli hakut on kovilla tossa koko ajan. Nää tosta ja sitten katsotaan toi meidän rautanen hakku. Riittääkö yksi rauta? Riittää. Korjataanpa sekin. Sellainen mitä en muistanut sanoa, niin nyt niin kuin näkyy, niin näissä noi... Kato. Kasvatin bonsai-puun ja... Okei, hyvä. Uusi alkoi tulemaan ja mites täällä? Ei tapahtunut mitään. Häh? Varsinainen antikliimaksi. Olisiko pitänyt mennä tonne? Kato nyt sinäkin. Kasvaa kauheita vauhtia, mutta eihän se mihinkään mennyt. Jännästi muuten toi puu on niinku eri väristä. Mutta hei, nyt täytyy kyllä ehkä katsoa niinku tosi tarkkaan. Mitä? Siis senhän piti mennä tonne. Tuolla 5 näkyy noita lankkua. Yksikin riittäisi, niin olisi hyvä. Eli toi puu näyttäisi niinku valmiilta. Tai sitten mä en vaan ymmärrä, miten nämä toimii. Noin. Katkaisi itse itsensä. Tulipas sinne puu. Noniin. Hyvä. Eli mä saan automaattisesti lankkua generoitua tässä niin paljon kuin mahdollista. En tiedä, saako näitä puita tehtyä toisella lailla, mutta... Tai siis, että saako jotain muita raaka-aineita noista tehtyä. Mutta se questi tuli siitä tehtyä. Noin. Chiseli. Pitäisikö meidän tehdä toi chiselikin tohon kanssa? Eli koska se on tosi helppo. Otetaan... Olikohan se tosi helppo? Näköhän tämä nyt vanhasta muistista. Tikku ja sitten rauta. Ja noin, chisel. Tadää. Ja sieltä niin quest complete, looking good. Katsotaas. Tässä on rewardia. Ja chisel ihan sellainen, että tällä saa tehtyä esimerkiksi cobblestoneista. Okei, right klikataan ja cobblestoneet rätkästään tonne, niin saa automaattisesti tehtyä esimerkiksi tämän näköisiä. Elikkä veat herret prikse. Chiseli otti vähän osumaan siitä. No mutta se ei ollut se juttu, vaan mä tuossa äsken mietin, että miten mä aina tunnistan, että mikä tää mun base on. Niin. Häh? No, eikö se piti, mä right klikata yritin, mutta se on tuolla ihan normaalisti vasemmanpuoleisella, kun klikkaat. Niin mä saan muutettua olemassa olevia blokkeja toisenlaiseksi. Ja tää on nyt sellainen, että... It. Tästä tunnistan oman rakennukseni paremmin. Mites lankku ei vaihtanut? Nyt tulee... Tää vaihtaa niin nopeeta, että nyt tulee monenlaisia. Enkä millään jaksaisi. Ja tää on sit taas sellainen, että tää kanssa aika tehokkaasti niin syö meidän... chiseliä. Noin. Mutta ehkäpä tästä nyt sitten... Palautui itselle mieleen, että tämän näköinen rakennus on. Ja tämä tekee noille lankuille ihan saman. Katsotaan, mitäs portat. Ei, mitäs ovi? Ei. Ei grassi. Mitäs pelto? Ei. Mitäs tämmönen solid stone? Niin siitä saatiin kanssa. Toi on hieno näköinen. Noin. Pari questia basic puolelta eteenpäin. Eli puuta tulee. Nyt on jo 2. Tostahan periaatteessa voisi jonkun näköisen energiantuotannon virvelinkin rakentaa. Katsotaas, mikä vielä puuttuu. Elikkä mun pitäisi saada tosta pikkuelukoita tehtyä ja sitten teen Natures Compass. Toi me tehdään ensi jakso. Tässä vaiheessa taas. Hei, uusi base.
mahtava kaivosluola saatu tonne tehtyä. Mä jaksojen välissä kaivelen ja katsotaan, tuon Mokran kanssakin vähän juteltiin ja sitäkin rupesi ihan pikkiriikkisen kutkuttelemaan, että Minecraft saattaisi olla kivaa peliä, niin katsotaan, että päästäisikö meidän Mokran kanssakin pelailemaan yhtä aikaa jossain kohdalla. Mutta tässä vaiheessa taas kiitoksia kaikille ja se on seuraavan kertaa. Moi moi! Anssi tässä vielä. Jos pidit edellisestä videosta, niin muista tykätä peukkua ja jättää kommentti. Ja jos mielesi tekee katsoa vielä lisää videoita, niin tässä sinulle pari suositusta.